Ascom Maiko on sairaalaympäristöön kehitetty puhelin, joka on paljon enemmän kuin tavallinen älypuhelin. Maikon suunnittelussa kiinnitettiin erityistä huomiota sairaanhoitajien ja muiden hoitotyöntekijöiden tarpeisiin. Laitteessa on sairaalan toiminnan kannalta elintärkeitä ominaisuuksia. Se mahdollistaa esimerkiksi saumattoman puhelunsiirron Wi-Fi-tukiasemalta toiselle, älykkäät hälytykset ja sovellusten priorisoinnin. Maikossa on myös ainutlaatuinen ylänäyttö, jota vilkaisemalla hoitaja voi päättää, mihin hälytykseen vastaa seuraavaksi. Tilannekatsauksen ansiosta hän puolestaan pystyy tarkastelemaan useita hälytyksiä samalta potilaalta, eri potilailta tai molemmilta. Se myös auttaa työtehtävien priorisoinnissa ja avun tarpeen määrittämisessä. Ascom Maiko. Tiedämme, että potilaasi ovat etusijalla.